Remo täällä ja tää on semmonen eräänlainen havainnollistus kautta infomainen video, jossa mä tuun selittämään mun näkemykset sille, että mitä noi 25 yksityiskohtaista kenttäpelaajan ominaisuutta oikein tarkoittaa, jos niitä alkaa analysoimaan vähän pidemmälle. Elikkä siis te tiedätte noi kaikki mahdolliset 25 erilaista lukemaa, niillä on kaikilla omat nimensä. Alkaen sieltä harhauttaminen reaktiotaidot jatkuen sinne ihan oikeeseen alanurkkaan voimakkuuteen. Mutta jos teidän pitäisi selittää itse, että mitä ne oikein on, selitän niinku termi, niin mitä te alatte selittää esimerkiksi voimakkuudesta? No siis voimakkuus. Niin mitä sitä voisi jatkaa? Niin tää tulee olemaan mun näkemys niistä. Tää ei varmastikaan tule ihan täysin pitämään mitään valjaa tietoa 100-prosenttisesti. Elikkä jos teillä on jotain omia näkemyksiä, niin voitte jakaa ne muidenkin kanssa kommenteissa. Mutta muuten niin aloitetaan selittelemään. Ja videon ulkoasu tulee näyttää aika paljon erilaiselta, koska täältä on noi klipit napsittu tyyliin kaikki erikseen suoraan uusinnoista. Että vähän enemmän cinematografiikkaa siinä. Siis 25 lukemaa esitettävissä, ja nämä 25 jaetaan kuuteen alakategoriaan, jotka on luistelulaukominen, kiekon käsittely, fyysisyys, pelisilmä ja puolustus. Ja nämä tullaan käymään siinä samassa järjestyksessä kuin mitä ne näkyy HUT-korteissa, eli luistelu, laukominen, kädet ja siihen väliin poikkeuksellisesti pelisilmä. Ja sen jälkeen fyysisyys, sen jälkeen puolustus. Sitten mun pitäisi vielä varmaan selittää tähän, että mitä nämä NHL-vakiokokoonpano pelaajat oikein tarkoittaa, mitä mä tässä tuun höpöttämään pitkälti videolla. Elikkä kun mä puhun jostain vakiokokoonpano pelaajista tai jotain, niin se viittaa siihen, että ketkä olis niin hyviä HUTin ulkopuoliselta kokonaisuudeltaan, elikkä menukokonaisuudeltaan, pelin oletuskokoonpanoissa, että jos otetaan, että jokaisella NHL-joukkueella 30 joukkuetta ja niistä 12 keskimäärin paras kokonaisuuksista pelaajaa hyökkäykseen, 6 parasta puolustukseen, eli yhteensä top 360 hyökkäistä ja top 180 pakeista, niin mitä siihen väliin mahtuu, millä kokonaisuusrajoituksella. Ja se meinaa hyökkäille sitä, että kaikki 80 plus kokonaisuudet, jotka pelas NHL-kaudella 2014-2015, ja puolustajille kaikki 81 kokonaisuuksisesti ja sitä paremmat, jotka pelas NHL-kaudella 2014-2015. Joten lähtien siitä luistelusta, ja sen luistelun sisällä noin 5 voi esittää mielivaltaisessa järjestyksessä. Sitten vielä poikkeus se, että tasapaino, se siirretään fyysisyyden piiriin, eli sitä ei vielä käydä luistelun kanssa. Ensimmäisenä siis nopeus. Nopeus vaikuttaa hyökkään kokonaisuuteen 7-9 eniten, se on tasoissa kahden muun statsin kanssa, ja puolustajille 9-11 eniten, myöskin tasossa kahden muun kanssa. Se on hyökkäjän kokonaisuudesta 5,2% noin, nämä on siis likiarvoja, ne ei ole tarkkoja arvoja, ja puolustajalle noin 3,1%. Se näkyy vasemmalla F ja D, F niinku forward ja D niinku defenseman. Oletuskokoonpanoissa NHL vakiokokoonpano pelaajista parhaimman nopeuden omaavat 9-5 lukemalla Taylor Hall ja Matt Duchene ja huonoimman 80 lukemalla Rian Chloe, Danny Heatley ja Eric Kreiber. Yksinkertaisesti nopeus ilmoittaa pelaajan maksimivauhdin. Tämä vauhti on jokin vakiosuure, joko mailia tunnissa, ehkä jopa kilometri tunnissa, mutta mä luulisin ja olettaisin, että se on tähän peliin koodattu metriä sekunnissa akselistolla. Ja online-nopeuksilla, eli nyt täytyy sanoa, että vaikka tässä videossa tullaan useasti olemaan tässä näissä uusintakoosteissa täällä harjoittelussa, niin ne asetukset on mitä todennäköisemmin samat kuin onlineissa, koska mä tein luistelutestin, Matt Duchene suora luistelu siniviivojen välistä, sekä onlineissa että harjoittelussa, ja ne näyttivät olevan ihan yhtä nopeita supertähden oletusasetuksilla. Jotenka se siitä siis, eli se on ihan validia ilmoittaa nyt tässä, että 95 nopeudella huippunopeus olisi 38 kilometriä tunnissa tässä pelissä. Mutta se on sitten 38 kilometriä tunnissa nimenomaan. Ja mun pitää huomauttaa siitä, että oikeastaan tässä on vaan yksi nopeus. Mutta mun mielestä tässä pitäisi olla kaksi. Kiekon kanssa ja ilman, mutta tässä ei oo.
Koska jos te mietitte, niin siinä se ero huippupelaajien ja sitten riviäjien välissä oikeasti tulee, kun verrataan sitä, että kuin nopeasti ne pystyy luistelemaan kiekon kanssa tai sitten ilman kiekkoa. Seuraavaksi kiihtyvyys, joka sekä hyökkäillä ja puolustajilla vaikuttaa täsmälleen yhtä paljon kuin nopeus. Sen parhaimmat lukemat ovat 95:llä Patrick Kane ja Matt Duchene ja selkeästi yksistään huonoimman 79 lukemalla Danny Heatley. Kiihtyvyys yksinkertaisuudessaan ilmaisee kääntäen verrannollisesti aikaa, jossa pelaaja voi saavuttaa maksiminopeutensa. Niin, eli mitä parempi tuo kiihtyvyyslukema on, niin sitä nopeammin pelaaja pääsee täyteen nopeuteensa, mikä on siis se nopeus. Toisaalta pitäisi tietysti fysikaalisten suureiden mukaan sanoa, että sehän ei välttämättä ole nopeus, koska siellä pitäisi aina olla joku tietty suunta, vaan pikemminkin kyseessä olisi vauhti. Mutta tämä kiihtyvyys, siis se aika, missä se pääsee siihen teoreettiseen huippunopeuteen, niin riippuu tietyistä lähtöasennoista ja sen hetkisestä nopeudesta, josta uusi kiihdytys alkaa. Mutta miten tämä kiihtyvyys toimii NRissä niin kuin käytännössä? Koska jo NHL 14 ajoilla tämän teho kyseenalaistettiin. Onko tästä mihinkään tästä kiihtyvyydestä? Ja mä tein ultimaalisen testin nyt sitten lopulta. Mihin mä otin? Pavel Buren luodun legendan, minkä mä oon tehnyt. Sille 99 kiihtyvyys, ketteryys, kunto ja nopeus. Niillä statseilla ja sen jälkeen vetää sillä päädystä päätyy harjoittelussa. Ja sen jälkeen testata sama uudestaan sillä, että kaikki muut pysyy 99:ssä, mutta kiihtyvyyden mä otin arvoon 36, mikä on siis pelin huonoin mahdollinen. Ja lopputulos, niin käsittämättömältä kuin se kuulostaa, niin kyllä se täytyy siis sanoa, että kiihtyvyyden vaikutus on ihan täysin olematon. Siis jopa tossa uusinnassa, kun mä pistän nää kuvaraidat pyörii päällekkäin, niin toi, joka näyttää ekaks ottavan semmosen pienen etulyöntiaseman tohon toiseen nähden, niin se on itse asiassa se, jolla on 36 kiihtyvyys. Elikkä mä en löydä käytännössä kiihtyvyydelle mitään vaikutusta loppujen lopuksi, vaikka se pitäisi selkeästi olla se, että MS toiseen, mikä siellä suuri on taustalla. Mutta jostain syystä se ei vaikuta. Ja tässä on ominaisuuksien vaikutus täysillä. Toisin kuin esim. Versus Onlineissa, jossa se ei ole ihan täysillä, mutta Hutissahan se on täysillä. Tääkin taas teoria, kuitenkin. Tää koko video pohjautuu teorioihin. Selittäkää itse vähän mielekkäämmin vielä siihen päälle. Niin silloin kunnioitusta satelee täällä. Ketteryys. Siihen jatkeeksi. Se on hyökkäillä ihan samat sijoitukset, kuin paljon vaikuttaa kokonaisuuteen ja yhtä paljon prosentitkin vielä päälle. Mutta puolustajalle se vaikuttaa vähemmän. Se vaikuttaa 14 eniten kokonaisuuteen niistä 25. Ja kokonaisuudessa on noin 2,5%. Se on kokonaisuudesta pakille. Hutin ulkopuolella, eli menussa. Ylivoimaisesti paras ketteryys on Patrick Kaneillä 95. Ja huonoimmat 79:ssä Danny Heatleyllä ja Chris Neilillä. Yksinkertaisuudessaan ketteryys ilmaisee pelaajan keskimääräistä kääntökulmaa liikkeen suuntaa muuttaessa. Ja toisaalta pelaajan kyky säilyttää vauhtiaan mahdollisimman paljon käännöksissä. Sen takia tuolla Gretzkillä, jos muistatte, että silloin on ollut 99 ketteryys, niin sehän tulee siitä, että sillä yleisesti sanotaan, että sillä on pienin kääntökulma luistelussaan ollut. Elikkä turning radius, jos te olette tässä termissä kuullut englanniksi sen aikaisemmin. Turning radius on Gretzkillä the smallest. Ja siitä tulee myöskin se Gretzkin kyky, että se näytti niin sulavalta se luistelu, vaikka se ei suorassa luistelussa ollut nopea, mutta se näytti suorassa luistelussa niin sulavalta, että se pystyi ikään kuin jopa kasvattaa vauhtiaan käännöksissä. Ja tässä tulee myös tämä toinen teoriointi, että se on se pelaajan kyky säilyttää vauhtia mahdollisimman paljon käännöksissä. Eli se käytännössä ilmaisee sen, että kuinka hyvin pelaaja pystyy kääntymään oikeastaan tietyillä nopeuksilla suunnasta toiseen, oli sitten kiekko hallussa tai ei. Sitten kunto. Kunto on sekä hyökkäjällä että puolustajalla 24. eniten kokonaisuuteen vaikuttava, eli toisiksi vähiten vaikuttava ominaisuus. Hyökkäjällä noin 0,2, puolustajalla noin 0,1%, eli se ei vaikuta juuri ollenkaan, koska niin perustelut tulee kohta.
Paras lukema sillä on 92 ja se on Drew Doughtilla, ja 75 on yhteensä 14 pelaajaa, jotenka se siitä sitten, ei niitä kannata tähän alkaa luettelemaan. Kunto. No, pelaajan kyky säilyttää kuntotasonsa hänen liikkuessaan jäällä. Elikkä te tiedätte ton energiapalkin, mikä aina menee tuolla kun peli on käynnissä tietylle ketjulle, mutta sehän on vaan keskiarvo siitä sen ketjun kolmesta pelaajasta. Ja toi pakkiparille se on myös keskiarvo niitten kahden pakin kuntotasoista. Ja tää kuntotaso vähenee vaan luistellessa, elikkä silloin kun vasen tatti liikkuu, jos siis pelaaja ei liiku tai vaan liukuu, niin kuntotaso ei vähene. Ja pelaajan kuntotaso voi palautua, tääkin on tämmönen mikä on todettu, että se voi palautua liikkumisesta johtuneesta rasituksesta vain vaihtopenkillä. Se on joku asetus tässä pelissä. Eli rangaistusaitiossa jos pelaaja on, niin siellä sen kuntotaso ei jostain syystä nouse, vaikka se nyt on vähän tietysti biologisten perusteiden vastainen tapahtuma, mutta pelin se on ohjelmoitu jostain syystä silleen, että se ei vaihtopenkillä muualla, niin se ei nouse. Eikä se myös nouse siinä, jos seisoo jäällä paikallaan. Siinä oli ne 4 pääominaisuutta luistelun alta. Tasapaino siis siirtyy sitten fyysisyyden piiriin. Mä käyn sen yhdessä voimakkuuden kanssa, koska ne on vahvasti toisiinsa linkittyneet. Siirrytään laukamiseen, ja ensimmäinen sieltä on lämärin voima. Ja tää on jopa monimutkaisempi, mitä te voisitte ensinnäkin olettaa. Mitäköhän mä täältä suustani päästän. Hyökkäjille lämärin voima on tasoissa 13 ja 14 eniten kokonaisuuteen vaikuttava ominaisuus. Kokonaisuudessaan noin 2,8%, se on siitä. Pakeilla se on jopa enemmän vaikuttava. 8 eniten vaikuttava ja yhteensä 4,4% noin koko kokonaisuudesta. Paras lukema siltä osastolta löytyy Shea Weberiltä, 95. Ja heikoin 83 Josh Georgesilta. Ja lämärin voima on voima, jonka pelaaja keskimäärin kohdistaa lämäriin. Se on se yksilön voima siinä. Ja voimalla tässä tapauksessa tarkoitetaan newtoneita. Elikkä niitä, jotka fysiikasta on jokseenkin tietoisia, niin ne luvut, joiden perässä on N-kirjain. Iso N-kirjain. Ja se on vaan sitä voimaa, mikä se pelaaja kohdistaa siihen. Ja tähän riippuu tietysti asennosta ja liikkeen nopeudesta. Ja siis luisteluasennosta nimenomaan ja sitten liikkeen nopeudesta, että mistä kulmasta on laukomassa mihin päin. Ja tässä tulee sitten se juttu, että jos te aattelette, että toi lämärin voima ilmaisee kokonaisuudessaan sen, että kuinka kova se pelaajan lämäri on todellisuudessa, niin se ei pidä paikkaansa, koska en nyt tiedä tässä muista, mutta voima on siis vain yksi tulontekijä todellisessa lämärin nopeudessa. Todellinen voima, jolla kiekko lähtee siitä lavasta, saadaan kertomalla se voima vivun pituudella. Ja tää on ihan yleinen fysikaalinen laki, ja mä oon huomannut, että tää peli noudattaa aika hyvin laskettuja fysikaalisia laskukaavoja, niin kuin tässäkin tapauksessa momentin laskukaavaa, joka siis Suomen koulujärjestelmässä opetetaan lukiossa semmoisella fysiikan kurssilla, jonka nimi on pyöriminen ja gravitaatio. Voiman momentti on voiman suuruus kerrottuna sen vaikutuspisteen ja pyörimisakselin välisellä etäisyydellä. Yleisimmin momentti voidaan määritellä ristitulona. M on yhteensä R kertaa F, jossa F on ne newtonit, mitä se lämärin voima lukemana ilmaisee. Mutta se, millä se oikeasti lähtee siitä lavasta, niin se riippuu siitä pelaajan mailan pituudesta. Ja tässä pelissä pelaajan mailan pituus riippuu sen pelaajan pituudesta. Tietyillä pelaajilla niin kuin ei ole suhteessa pitempiä tai lyhyempiä mailoja suhteessa niiden pituuteen niin kuin itsessään, niin kuin esimerkiksi jollain Sami Kapasella tai Josef Stymppelillä voisi olla niin kuin paljon lyhyempi mailla kuin mitä niiden pituuskin niin kuin antaisi olettaa vielä siihen päälle. Vaan se on suhteessa siihen pelaajan pituuteen ja se meinaa sitä, että pitemmät pelaajat, niin niillä on automaattisesti kovempi lämäri sitten niin kilometreinä tunnissa kuin sitten muilla, joilla on vaikka se sama lämärin voima ilmoitettuna lukemana, mutta ne on lyhyempiä. Rannelaukauksen voima. Hyökkäillä vaikuttaa 19 eniten kokonaisuuteen, noin 4,3% siitä, ja pakeilla 17 eniten vain 0,8% siitä. Se on paras Alex Ovechkinilla, 95, ja heikoimmat Nathan Gerbilla ja Vernon Fiddlerilla, 83.
Rannelaukauksen voima on paljon, paljon yksiselitteisempi kuin lämärin voima. Koska vaikka siinäkin periaatteessa on se momentti sen vivun muodossa, eli sen mailan pituudella, niin se vaikutus on pieni suhteessa siihen pelaajan pituuteen, koska kyllähän rannelaukauskin niin lähtee, siinä on se vippu, se pieni veto taakse, mikä niissä on, niin se vaikuttaa siihen kyllä, mutta se vaikutus on paljon pienempi. Elikkä se on se voima, jolloinka pelaaja niin kuin kohdistaa siihen laukaukseen, ja se on sinänsä silleen yksiselitteinen. Lämärin tarkkuus, elikkä on sekä kaksi voimaa ja sitten on kaksi laukaisutarkkuutta. Ja lämärin tarkkuus vaikuttaa 13-14 eniten, eli yhtä paljon kuin lämärin voima hyökkäillä, noin 2,8%, pakeilla 13 eniten kokonaisuuteen, noin 2,5%. Se on paras Ovechkinilla, jälleen 9-4, ja heikoimmat semmoisilla pakeilla kuin Willie Mitchell, Scott Hannan ja Anton Volchenko lukemalla 65. Ja nämä laukausten tarkkuudetkin on paljon simppelimpiä. Laukausten tarkkuus molemmilla sekä lämärillä että rannelaukauksella on suoraan verrannollinen todennäköisyys, jolla pelaajan laukaus osuu siihen, mihin se tähdättiin. Eli asennosta riippuen. Tässä kyse on siis todennäköisyyksistä. Totta kai siinä on myös se asento kyse siinä, mutta muuten tämä on todennäköisyyksiä. Samalla sitten myös rannelaukauksen tarkkuuden suhteen se vaikuttaa hyökkäillä peräti neljänneksi eniten. Niinkin paljon kuin 6,6%. Tästä tulee selkein ero pakkeihin ja hyökkäihin, mitä tähän peliin on ohjelmoitu. Pakeilla rannelaukauksen tarkkuus vaikuttaa vasta 20 eniten kokonaisuuteen, vaan noin 0,4%. Parhaimmat rannelaukauksen tarkkuudet on lukemalla 9-4, noin yhteensä 6 pelaajalla. Eli aika monella, en nyt niitä lähtenyt tuohon kirjoittamaan. Ja heikoin yksistään Scott Hannanilla 65. Jarnan laukaisen tarkkuus siis on sama kuin lämärillä, eli suoraan verrannollinen todennäköisyys, jolla pelaajan laukaus osuu siihen, mihin se tähdättiin asennosta riippuen. Simppeliä. Eteenpäin, siinä oli laukominen selitettynä. Sen jälkeen harhauttaminen ensimmäisenä kiekon käsittelyn alakategoriana. Hyökkäillä harhauttaminen vaikuttaa 18-19 eniten kokonaisuuteen, noin 1,3% siitä. Pakeilla 20 ensimmäiseksi eniten, vaan noin 0,3%. Paras harhauttaminen on Patrick Kaneilla lukemalla 96, ja se on ainut lukema missään näissä 25 ominaisuudessa, joka menee 95 yläpuolelle. 65 on huonoimmat, siellä Willie Mitchell ja Rob Scuderi pistää sen. Harhauttaminen on kiekollisen pelaajan tehokkuus liikuttaa kiekkoa mailallaan sekä toteuttaa erilaisia harhautuksia siihen asti, kunnes kiekko irtoaa pelaajan hallusta. Eli sitten kun se kiekko irtoaa pelaajan hallusta ja sitten saaminen sen takas haltuun, niin siinä ei ole kyse harhauttamisesta. Eli harhauttaminen kertoo, kuinka nopeasti pelaaja pystyy esim. Liikuttamaan kiekkoa vasemmalta oikealle, manuaalisesti. Eli se ei koske vaan niitä harhautusliikkeitä itsessään, oli ne sitten looseback-liikkejä tai sitten näitä ihmeveivejä, vaan ihan se, että kuinka nopeasti siirtää sitä vasemmalle oikealle ja sitten vaikka taakse. Kyse on siis mailatekniikasta, ja tässä mä en oikein osaa sanoa ton veivaamisen vasemmalle, oikealle ja taakse suhteen kyse jostain ajoista, sekunneista, veikkaisi, että missä ajassa pystyy tekemään mitäkin. Sitten näissä veiveissä, missä se kiekko ei irtoa hallusta, mutta ne on ihan kunnon harhautuksia, niin näissä kyse on oikeastaan todennäköisyyksistä, että millä todennäköisyydellä pystyy vetää sen diikin sieltä niin sanotusti. Mut looseback-diikeissä ne on niin mekaanisia, että niissä on kyse vaan siitä, että painaa sitä nappulaa ja se toteuttaa sen. Siinä ei ole kyse itsestään sitä pelaajan harhauttamistaidosta näissä looseback-diikkien suhteen. Ja senpä takia, kun mä ilmaisen tämmöisen mielipiteen harhauttamisen suhteen, niin seuraavaksi reaktiotaidot, eli mikä on sen lähin rinnakkaisstatsi. Reaktiotaidot vaikuttaa yhtä paljon kuin harhauttaminen hyökkäillä, samat lukemat kuin äsken. Pakeilla se vaikuttaa enemmän kuin harhauttaminen. Se vaikuttaa 16 eniten kokonaisuuteen noin 1,4%. Parhaimmat reaktiotaidot on Corey Perillä, Alex Ovechkinilla, Sidney Crosbylla ja Patrick Kaneilla 95. Ja heikoimmat Willie Mitchellillä ja Rob Scuderilla 65. Reaktiotaidot ilmaisevat pelaajan kykyä laukoa suoraan syötöstä, kyky ohjata laukaus tai syöttö kohti maalia, kyky vastaanottaa syöttö
ja kyky ottaa kiekko takaisin haltuun sellaisen harhautusliikkeen jälkeen, jossa kiekko irtoaa pelaajan hallusta karvaustilanteessa. Kyky ottaa kiekko takaisin hallintaan mailannostoyrityksen jälkeen. Eli loppujen lopuksi, vaikka ne reaktiotaidot suomennettuna ei paljon sano, niin englanniksi nehän on hand-eye coordination, käsi-silmä-koordinaatio. Ja siihen kuuluu ne kaikki. Itse asiassa nämä ei ole vaan päätelty, vaan nämä on lukenut jopa ohjeistuksessa NHL 11 ja oikeastaan melkein kaikilla vanhoilla NRL 11 lähtien, jossa siinä ilmoitettiin, että mitä nämä kaksi uutta statsia, mitkä siihen 11 tuli, eli reaktiotaidot ja mailapuolustus, ja oli siinä kolmaskin voimakkuus, että mitä ne oikein meinas. Ja ne jopa luki siellä ohjeessa, mitä siinä pelissä oli. Sen jälkeen kolmantena ja ylivoimaisesti eniten kokonaisuuksiin vaikuttavana tekijänä syöttäminen. Sekä hyökkäillä että pakeilla viidenneksi eniten vaikuttaa kokonaisuuteen. Hyökkäillä noin 6,5% ja pakeilla 6,9%. Ylivoimaisessa yksinäisyydessä, no ei niin ylivoimaisessa, mutta kuitenkin 95 Sidney Crosby. Sen jälkeen heikoimpina Jay Harrison ja Eric Kraiva, 7,8. Syöttäminen mittaa pelaajan syöttökykyä. Eli todennäköisyyttä saada toimitettua syöttö perille. Ja se mittaa sekä automaattisyötön että manuaalisen lättysyötön todennäköisyyttä säilyttää maksimaalinen syöttöapu. Elikkä syöttäjän todennäköisyys saada syöttö läpi niin kuin välissä olevista pelaajista. Tässäkin kyse siis on jälleen todennäköisyyksistä. Viimeisenä kiekon käsittelyssä on kiekon hallinta. Hyökkäillä 15 eniten kokonaisuuteen vaikuttava tekijä, 2,7% se vaikuttaa siitä noin. Pakeilla 18 eniten, noin 2,9%. Parhaimmat kiekonhallinnat löytyy 95:ssa Erik Karlssonilta ja Sidney Crosbylta, ja heikoin 77:lla Jamie Oleksiakilta. Kiekonhallinta ilmaisee pelaajan kykyä pitää kiekkoa hallussa, kuljetuksessa ja kykyä pitää kiekko hallussa takakarvaustilanteessa. Eli oli sitten kyse poketuksesta tai mailan nostosta. Ja näin lähes kolme alakategoriaa käyty. Pelisilmä seuraavaksi, eli se alakategoria, mitä hutista esimerkiksi ei löydy. Siihen kuuluu kolme ominaisuutta, kurinalaisuus, hyökkäystietoisuus ja paineensietokyky. Kurinalaisuus on näistä yksiselitteisin, mutta sen tehoa voi kyseenalaistaa yhtä paljon kuin esimerkiksi kiihtyvyydenkin suhteen. Kurinalaisuus vaikuttaa sekä hyökkäillä että pakeilla vähiten menukokonaisuuteen, noin 0,1%. Parhaimmat kurinalaisuudet on 95:ssä yhteensä 20 NHL-vakiokokoonpanon pelaajalla, mutta selkeästi heikoin Zach Rinaldolla, vain 50. Ja lähtökohtaisesti ja teoreettisesti kurinalaisuuden pitäisi ilmaista tietokoneen ohjaaman kiekottoman pelaajan todennäköisyyttä ottaa rangaistus missä tahansa tilanteessa kääntäen verrannollisesti. Elikkä mitä parempi se kurinalaisuus on, sitä vähemmän pelaajan pitäisi niinku ottaa jäähyjä keskimäärin. Ja mitä heikompi se on, niistä enemmän se ottaa niitä jäähyjä. Näin arviolta. Tää todennäköinen vaikutus, niin se oikeastaan liittyy vaan esimerkiksi GM-modeen tai sitten johonkin BioProho, missä pelataan kausia ja sitten kaikki muut pelaajat vaan simuloituu siellä. Ja siellä se kurinalaisuus näkyy niitä kauden jäähytilastoissa. Mutta gameplayin mentäessä ei niinkään. Ainakaan NHL 16. Mutta onko hyökkäystietoisuus yhtään sitä yksiselitteisempi? Hyökkäystietoisuus on ihmeellisen vähälle huomiolle jäänyt, koska sitä ei hutissa oikeastaan pysty liittämään mihinkään esimerkiksi. Ja hutin ulkopuolellakin mietitään, että mitä se hyökkäystietoisuus oikein merkitsee. Offensive awareness. How good is the player's ability to be offensively aware? Hyökkäystietoisuus vaikuttaa hyökkääjän kokonaisuuteen toisiksi eniten, peräti 9,8%, ja pakeillakin kolmanneksi eniten, noin 8,9%. Paras hyökkäystietoisuus on 95, ja se on Sidney Crosbylla, ja jälleen heikoin 76, Jamie Oleksiakilla. Hyökkäystietoisuus oman näkemykseni mukaan ilmaisee tekoälyn hallinnoiman pelaajan kykyä sijoittua asetettujen hyökkäystaktiikoiden mukaisesti sillä kenttäpuolella, jonne oma joukkue on hyökkäämässä. Elikkä mun teoreiden mukaan siihen kuuluu myös pelaajan kyky välttää paitsioita, mutta vähän enemmissä määrin niin kuin sitä, että jos ton ilmaisee vähän helpommin, niin
se voisi olla siten, että pelaajan kyky hakeutua vapaisiin syöttöpaikkoihin hyökkäysalueella. Tai sitten pelaajan kyky olla esimerkiksi oikeassa asennossa, vaikka one-timeria varten. Eli tässäkin kyse on taas aika lailla todennäköisyyksistä, tietyissä tilanteissa, että miten pelaaja pystyy noudattaa niitä taktiikoita tai yleisiä sijoittumiskuvioita ja olla siellä, missä olisi hyvä olla niin sanotusti. Ja kysehän on siis siitä, että tämä on tekoälyille tarkoitettu statsi. Ja senpä takia, kun oikeastaan mikään näistä, kurinalaisuus, hyökkäystietoisuus tai paineensyötökyky niin kuin silleen oikeasti konkreettisesti, niin ne ei vaikuta silloin, kun jollain pelaajalla on kiekko hallussa. Eli toisin sanoen se on hutissa esimerkiksi tietysti olennaista, että jos haluaa oikeasti käyttää jotain pelaajaa, niin mitä sillä pystyy tekemään, niin silloinhan nämä pelisilmästatsit, niin ne ei ole niin olennaisia sen takia, koska ne ei suoraan näy siinä, kun pelaajalla on kiekko hallussa. Toisin kuin kaikki kiekon käsittelyn statsit, toisin kuin kaikki laukauksen statsit ja toisin kuin kaikki luistelun statsit lähtökohtaisesti. Kiihtyvyys tietysti taas todettu sen vaikutus, mutta muuten niin kuin teoreettisesti pitäisi olla. Senpä takia pelisilmä on jätetty pois Hockey Ultimate Teamin alakategorioista. Viimeisenä näistä pelisilmästätseistä paineensietokyky, joka vaikuttaa hyökkäillä 15 eniten kokonaisuuteen noin 2,0%, pakeilla 16 eniten noin 2,1%. Parhaimmat paineensietokyvyt on 95 Jonathan Davesillä ja Patrick Kaneillä ja heikoin Ben Smithillä 70. Ja tämä paineensietokyky on ainoa ominaisuus, josta mulla ei ole selkeää teoriaa. Elikkä mä en itse asiassa tiedä, että miten tää näkyy pelitilanteessa käytännössä. Sen vaikutuksen voi tietysti nähdä helpommin sitten taas kausimuodoissa, elikkä taas GM-modessa tai B-prossa, jossa silloin sen paremman poisen omaavat pelaajat onnistuu pitää tasonsa pudotuspeleissä paremmin. Ja sitten tää on se kysymysmerkki, että liittyykö tämä niin sanottuun sankariarvoon, joka vanhoissa NRissä oli. Ja silloinhan se merkkasi sitä, että pelaajalle tuli semmoinen tähtimerkintä. Nyt te tiedätte, NHL 2002, 3 tai 4, tai vielä 2005 esimerkiksi. Niin kun ottelusta oli 10 minuuttia jäljellä, niin sinne tuli semmoinen tähtimerkintä jollekin sankaripelaajalle, jolla oli tarpeeksi hyvä sankariarvo reittinkin. Ja silloin ne niinku nosti tasoaan ja niistä tuli parempia pelaajia silloin. Niin voihan tääkin olla siitä sitten, että miten tää näkyy sitten käytännössä. Mutta tästä ei oo ollenkaan niin varmaa johtopäätöstä mulla, kuin mitä noista kaikista muista 24 mulla on omassa päässä. Matka jatkuu fyysisyyteen. Ollaan jo loppupuolella. Aggressiivisuus ensimmäisenä. Ja aggressiivisuus vaikuttaa 22-23 sekä pakeilla että hyökkäillä. Hyökkäillä noin 0,2 ja pakeilla noin 0,3% kokonaisuudesta. Eli aggressiivisuus vaikuttaa todella vähän loppujen lopuksi. Parhaimmat aggressiivisuudet on lukemalla 9,3 yhteensä 6 eri pelaajalla, ja niin ikään 6 pelaajalla on myös heikoin lukema 70 NHL-vakiokokoonpano pelaajista oletuskokoonpanoissa NHL-16. Aggressiivisuuden selitys on myöskin aika yksiselitteinen loppujen lopuksi. Ja se ilmaisee tietokoneen ohjaaman pelaajan todennäköisyyttä hakea taklausta puolustustilanteessa. Tai vaikka karvaustilanteessakin. Nimenomaan kiekottoman pelaajan. Koska tää on jälleen semmonen statsi, mikä näkyy vaan, kun kiekko ei ole hallussa. Eli mun teorian mukaan kyse ei ole siinä, että pelaaja pääsee ikään kuin paremmin toisen pelaajan iholle. Tai saa niinku enemmän semmoista tatsia siihen taklaukseen. Ei. Vaan tää kuuluu ihan vaan tekoälyn suoritusmaailmaan. Ja tääkin vaikuttaa just olennaisesti siellä GM-modessa ja sitten B-prossa sun muualla se, että paljonko niissä sen kauden taklausmäärät on loppujen lopuksi. Elikkä ei siinä, että paljonko pelaajan taklaaminen on, vaan paljonko se pelaajan aggressiivisuus on, niin se näkyy sitten siellä taklaustilastossa. Joten jos näin kerta on, niin mitä taklaamiselle sitten jää? Taklaaminen on hyökkäille 12 eniten vaikuttava ominaisuus, noin 3,6% kokonaisuudesta. Ja pakeille 7 eniten vaikuttava 4,4% kokonaisuudesta. Paras taklaaminen on 95 Milan Lucicilla. Heikoimmat numerolla 70 Jean-Gabriel Bajolla, David Desharnaisilla ja Nathan Gerbyllä. Kuinkas moni näistä olikaan sitten Kanadan ranskalainen ja pelannut Quebecin liigassa? Kyllä vain. Sieltä jostain syystä tulee tämmösiä vähän enemmän kuin muualta.
Jotenka taklaaminen. Pelaajan keskimääräinen taklausvoima. Jälleen newtoneilla. Toki tämä riippuu aina myös asennosta ja nopeudesta tultaessa taklaustilanteeseen. Tarkemmin sanottuna kyseessä on taklauksen teknisyys, joka valmiuttaa siihen, että saa voimakkaan taklauksen aikaiseksi. Eli tässä se suurin ero aggressiivisuuteen. Ei se määrä, vaan se laatu. Ja toisin kuin aggressiivisuus, taklaaminen näkyy silloin, kun manuaalisesti etenkin on taklaamassa. Ja tietysti tekoälynkin taklatessa. Mutta tämä näkyy myös silloin, kun itse on manuaalisesti taklaamassa jotain. Kestävyys on luokiteltu fyysisyyden rajoihin, mutta se on vähän semmoinen statsi, mikä ei oikeastaan kuulu juuri mihinkään. Ja sekin on aika vahvasti tekoälyn statsi, koska tämänkin vaikutus varmaan sitten jossain gameplayssä on aika vähäinen, koska kuinka moni pelaaja loppujen lopuksi loukkaantuu nyt sitten, esim. Hutissa tai muuta. Ne on hyvin suurella vaihteluvälillä ne loukkaantumiset, että paljonko niiden pelaajan todellinen kestävyys on, koska sehän on se kestävyyden ylin selitys. Hyökkäjällä kestävyys vaikuttaa 20 eniten kokonaisuuteen noin 0,6%, pakeilla 18 eniten noin 0,8%, eli tämäkin vaikuttaa tosi vähän. Paras kestävyys 95 Lee Stempniakilla ja heikoin 60 Martin Havlatilla. Kestävyyden selitys on hyvin yksiselitteinen. Tietysti kun kestävyys on luokiteltu fyysisyyden alakategoriaan, niin sitä voisi miettiä, että se on vaan se pelaajan kestävyys. Niin kuin, no, mikä kestävyys? Niin. Kestävyys tarkoittaa pelaajan kykyä vastustaa loukkaantumista suoraan verranollisesti. Mitä parempi, niistä vähemmän loukkaantuu. Mitä heikompi se on, niistä enemmän loukkaantuu. Ja tää koskee myös just nimenomaan BGM:ää ja sitten taas noita BPROta, että ketkä on siellä just niitä loukkaantumisherkkiä pelaajilla, koska selvää vaikutusta itse gameplayssä niin on vaikea nähdä. Joten sitten tullaan niihin kahteen oikeastaan olennaiseen fyysisyyden statsiin, jotka on toisinsa vahvasti linkittyneitä, vaikka ne lähtökohtaisesti sijaitsee vähän eri alueilla. Ne on voimakkuus ja tasapaino, joka siis tasapaino on luokiteltu luistelun alaisuuteen, mutta miksi näin? Jotenka, mikä on se keskeinen selitys sekä voimakkuudella että tasapainolla? Koska jos te mietitte, niin sekä voimakkuus että tasapaino ilmaisee jotain voimaa loppujen lopuksi. Kyllä tasapainossakin on silloin kyse voimasta, mutta mistä voimasta? Kun voimakkuus on itsessään niin kuin voimakkuus. Joten mitä eroa tässä voi tehdä? Mikä se voimakkuus edes on? Tässä on kyse pelaajan voimasta. Vartalovoimasta nimenomaan. Siksi nämä kaksi on niin linkittyneitä aina joka pelaajan ominaisuuksissa toisiinsa, koska ne ilmaisee molemmat vartalovoimaa. Ja kun pelaajalla on vain yksi vartalo, niin senhän voi jakaa tietysti ylä- ja alavartaloon, jossa tasapaino on pelaajan alavartalovoima ja voimakkuus pelaajan ylävartalovoima. Voimakkuus vaikuttaa hyökkäillä viidenneksi eniten kokonaisuuteen ja hyökkäillä peräti 5,7% kokonaisuudesta, pakeilla neljänneksi eniten. Ja se on peräti 7% pakin kokonaisuudesta. Parhaat voimakkuudet löytyy 94 lukemalla Zdeno Charlla ja Jamie Oleksiakilla. Ja heikoin voimakkuus lukemalla 75 löytyy yhteensä 5 pelaajalla. Jotenka niistä sitten siitä sen enempää ei mainintoja. Eli sen lisäksi, että se on pelaajan ylivartalovoima, niin miten tää, niin mitä tää tarkoittaa käytännössä? No, se on pelaajan kyky käyttää sitä ylävartalovoimaa. Pelaajan kyky vastustaa ylävartalon tasapainoaseman muutoksia sekä pelaajan kyky, no niin, nyt tulee tätä kunnon teoriaa, sitoa vastustaja aloituksessa. Eli jos te mietitte, niin tässä pelissähän on aika monta aloitustapaa. Niitähän on yhteensä 7, eikö nyt ole 7? Jotenka yksi niistä on se sitominen. Ja siinähän just nimenomaan pelaaja käyttää sitä ylävartalovoimaa. Raajojensa avulla, just etenkin. Niin tässä tapauksessa, eikö se olisi ihan luonnollista, että voimakkuus silloin vaikuttaisi? Sen lisäksi pelaajan kyky pysyä horjumattomana kiekon suojaustilanteessa. Eli vain silloin, kun kiekon suojauspainike on pohjassa. Pelaajan kyky irrottautua laitakahinasta. Eli jos te oikeasti tiedätte, niin se on tosi ärsyttävää, että joku painaa sen laitaan, mutta loppujen lopuksi, kun NR10 tämä laita sitominen lanseeratti, niin siinä oli siitä juttua, että jos aikoo päästä sieltä pois, niin voi pyristellä sieltä pois ihan vaan silleen, että ohjaa vasemman tatin kohti, niin kuin vaikka pois siitä laidasta. Voimakkuus näkyy käytännössä esim. Sellaisissa tilanteissa, kun vastustaja yrittää taklata avojäällä, jolloin isku kohdistuu tietenkin ylös, koska se on avojää taklaus.
Ja taklattavan, tai siis jos se ei ole lonkataklaus, se on normitaklaus. Ja silloin taklattavan pelaajan hyvästä ylävartalovoimasta johtuen myös se taklaaja kaatuu tilanteessa. Voimakkuus tarkoittaa myös siis käytännössä taklausvoimaa, eli sitä miten paljon pelaaja voi kohdistaa ylävartalosta voimaa taklaukseen. Mutta se ei silti vaikuta siihen lopputulokseen paljonkaan, jos pelaajan taklaustekninen osaaminen on heikkoa. Näin ollen kaikesta voimasta huolimatta, pelaajan, jonka voimakkuuden ja taklaamisen erotus on monta pykälää, niin taklaukset ei ainakaan näytä vaikuttavilta. Esim. Tällaisen pelaajan taklaukset voi saada vastustajan jäänpintaan, mutta paremmin taklaustaidon omaavat pelaajat kohdistaa taklaukset teknisesti kohti, siis tää nyt on tietysti taas hullu teorisointia, mutta siis todellisuudessaan ne kohdistaa ne taklaukset teknisesti kohti, jotka vaikuttaa vastustajan paljon enemmän, mutta pelissä se näkyy sitten käytännössä siten, että sen seurauksena, että vastustajat kaatuu, niin ne myös pysyy siellä maassa pidempään. Joten mitä sitten tasapainolle sitten sen sijaan jää? Tasapaino vaikuttaa selkeästi vähemmän kokonaisuuteen. Eli tässä niin kuin voisi päätellä, että jostain syystä pelaaja ylävartalovoima on paljon tärkeämpi asia kuin sitten se alavartalovoima. Hyökkääjällä 10 eniten vaikuttaa kokonaisuuteen noin 5%. No se on aika lailla tasavoimakkuuden kanssa, mutta jostain syystä sitten puolustajan kanssa vaikuttaa 1-19 eniten, eli yhtä paljon kuin nopeus ja kiihtyvyys, 3,1%. Paras tasapaino 95 Dustin Bufflinilla, ja heikoimmat 75 Teuvo Teräväisellä, Jean-Gabriel Pajola, Cam Atkinsonilla ja Nathan Gerbilla. Pajola ja Gerbe oli mainittu aikaisemminkin näissä voimatilanteissa. Tasapaino on siis pelaajan kyky vastustaa alavartalon tasapainoaseman muutoksia. Kyky säilyttää alavartalon tasapaino kontaktitilanteessa, eli yleisimmin taklaustilanteessa, ja tässä varsinkin niin kuin lonkkataklauksissa, koska lonkkataklauksissa se taklaus kohdistuu alavartaloon, mutta normitaklauksessa voi jollakin niin ylävartaloon. Käytännössä mitä parempi pelaajan tasapaino on, niin sitä vaikeampaa on tämän pelaajan horjuttaminen myös irti kiekosta. Siksi tasapaino parantaa myös kiekon hallintaa ja liittyy siihen olennaisesti. Ja näiden ilmiöiden lisäksi viimeisenä osiona tasapainolle kuuluu pelaajan kyky pysyä itse pystyssä taklatessa vastustajaa. Se oli itse asiassa kaikista itsestäänselvin juttu tämän tasapainon suhteen. Tasapaino. Yksinkertaisuudessaan. Tasapaino. Pelaajan kyky pysyä itse pystyssä. Fyysisyys oli kuitenkin vielä tämmönen niin sanottu tappelutaito, mikä myöskin jälleen kuuluu vähän enemmän sinne statseihin, mitkä ei linkity mihinkään muuhun. Toki semmoisilla pelaajilla on hyvä fyysisyys muuten, niin voi olla myös hyvä tappelutaito, mutta se voi joskus mennä jopa päinvastoin. Hyökkäjällä tappelutaito ja puolustajalla vaikuttaa yhtä paljon kuin aggressiivisuus, joten sen luvut on niille samat. Parhaat tappelutaidot NHL-vakiokokoopanopelaajista, eli nyt täällä ei ole mitään niitä hulluja tappeleita todellakaan, niin on 90 lukemalla Kyle Clifford, Chris Neal ja Zdeno Chara. Huonoimmat lukemalla 60, Vladislav Namestnikov, Viktor Rask, Damian Brunner ja Teuvo Teräväinen. Brunner pelasi NHL:ssä kaudella 14-15. Tappelutaidon selitys on myöskin todella yksiselitteinen. No mitäs luulisitte? Tappelutaito ilmaisee tappelutaitoa. Taitoa tapella. Eipä tossa sen enempää. Voisi tietysti jatkaa teorisointia siten, että no, se voima kun on ne voimapalkit olemassa niillä pelaajilla, niin se mitä parempi tappelutaito, niin sitä enemmän yksi isku vaikuttaa sitten kun osuu johonkin tiettyyn paikkaan, mutta tässä voisi tietysti lähteä tämmöisesti teorisoimaan, mutta siirtää sen sijaan viimeiseen alakategoriaan tämän ohjekautta esittelyvideon varalta, joka on puolustus. Ensimmäisenä niistä selkeästi yksiselitteisin aloitukset, joka on läntätty puolustuksen piiriin, vaikka sekin on jälleen taas semmoinen statsi, mikä ei oikeastaan liity mihinkään muuhun olennaisesti. Hyökkäjällä aloitukset vaikuttaa tosi vähän kokonaisuuteen 21. eniten, mutta jostain syystä ne vaikuttaa pakeilla jopa enemmän. En tiedä mikä järki tässä on, mutta loppujen lopuksi ne liittyy niihin keskinäisiin kertoimiin ja siihen, että puolustus itsessään vaikuttaa tosi paljon kokonaisuuteen, mutta aloitukset ei itsessään sen puolustuksen sisällä. Mutta loppujen lopuksi kun verrataan koko kokonaisuuteen, niin yllättäen ne vaikuttaa enemmän kuin hyökkäjällä. Parhaat aloitukset on 95. Patrice Bergeronilla ja Jonathan Davisin aloituskokoonpanoissa. Ja heikoimmat lukemalla 50 yhteensä 5 pelaajalla, jotka on kaikki luonnollisesti puolustajia. Ja kaikilla puolustajilla on tosi heikot aloitukset luonnollisesti. Jälleen tämä aloituksen selitykset, niin tämä yksinkertaisesti meinaa sitä, että pelaajan kyky voittaa aloitussuhteessa johonkin muuhun pelaajaan. Kyseessä on siis todennäköisyydet ja
mitä parempi aloitus on suhteessa toiseen aloittajaan, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä voittaa aloituksen. Mutta jälleen tässä on kyse myöskin sen pelaajan sen hetkisestä kuntotasosta. Eli vaikka pelaajalla on selkeästi paremmat aloitustaidot, niin se ei oikeastaan, ei siinä oikeastaan paljon mahdollisuuksia jätetä, jos sen pelaajan energiatasot on esim. Nollassa, ja se, jolla on heikommat aloitustaidot lähtökohtaisesti, niin sen energiatasot onkin täysillä. Totta kai, tää nyt on vähän itsestäänselvyys, ja mainitsen sen vasta jostain syystä tässä vaiheessa, mutta tää väsymys liittyy olennaisesti myös kaikkiin muihin statseihin. Kun pelaaja on väsynyt, niin sieltä menee helpommin laukaukset ohi maalin, eli oikeastaan silloin, kun kyse on todennäköisyyksistä ja jostain nopeudesta tai ajasta, niin kunto vaikuttaa niihin kaikkiin oikeastaan. Siksi se onkin vähän piilossa sieltä, koska se ei vaikuta kokonaisuuteen juuri ollenkaan, mutta silti se vaikuttaa gameplayssä melkein kaikkeen, mitä tekee. Joten kolme jäljellä, no on puolustustietoisuus, laukausten blokkaaminen ja mailapuolustus. Ja mentäis tähän puolustustietoisuuteen, niin prosentit pomppaa. Puolustustietoisuus vaikuttaa sekä hyökkäjällä että pakeilla ylivoimaisesti eniten yksittäisenä ominaisuutena kokonaisuuteen menussa. Se on hyökkäillä melkein 20% ja pakilla melkein 30%. Paras puolustustietoisuus 94 lukemalla on Jonathan Tavesillä. Ja vakiokokoonpano pelaajista heikoin lukemalla 80 on yhteensä 6 pelaajalla. Puolustustietoisuus meinaa tekoälyn hallinnoiman pelaajan kykyä sijoittua asetettujen puolustustaktiikoiden mukaisesti sillä kenttäpuolella, jota oma joukkue puolustaa. Elikkä vähän simppelimmin sanottuna, pelaajan puolustuksellinen merkkaustehokkuus. Sen lisäksi pelaajan kyky sijoittua syöttölinjojen väliin luonnollisesti, ja sitä kautta ilmaisee pelaajan kykyä saada syötön katko. Ja siitähän tämä eroaa mailapuolustuksen suhteen, että puolustustietoisuus on jälleen yksi niistä ominaisuuksista, mitkä näkyy vaan tekoälyn kanssa. Oikeastaan puolustustietoisuus voi näkyä vaan silloin, kun sulla on hallussa siten, että esimerkiksi pelaaja blokkaakin yhtäkkiä syötön, vaikka sä et edes painanut R1:stä. Muuten sen vaikutukset jää aika lailla sinne tekoälyn hallinnoimien pelaajan varaan, mutta näkyy se tollakin tavalla sitten. Puolustustietoisuus vaikuttaa ylivoimaisesti pelaajan kokonaisuuteen oikeastaan tuntemattomasta syystä. Mun teorian mukaan se vaikuttaa niin paljon sen takia, että EA:lla olisi yksi ominaisuus, minkä avulla ne pystyisi hallinnoimaan pelaajien kokonaisuuksia tosi helposti. Niin kuin silleen, että jos oikeasti parhaat puolustavat pelaajat, niin niillä olisi parhaat puolustustietoisuudet noilla prosenteilla, niin se meinasi sitä, että no, kaikki semmoset kahden suunnan hyökkääjät, niin niiden kokonaisuudet olisi melkein aina paremmat kuin jollain tyyliin snaippereilla, snaipperilaitureilla. Joten sen takia ne on vähän nostanut niiden snaipperilaitureiden puolustustietoisuuksia ja laskenut sitten taas niiden kahden suunnan pelaajia. Se on vähän sääli sinällänsä, ja mun mielestä tämä pitäisi korjata vähän matalammaksi tuo puolustustietoisuuden vaikutus silleen, että voitaisiin niinku muuten vaan antaa niille hyville AV-pelaajille sun muuten tämmöisille kahden suunnan pelaajille paremmat puolustustietoisuudet ja vähän laskee niiden laitureiden ilman, että ne laitureiden kokonaisuudet kärsii siitä. Joten laukausten blokkaaminen vielä tähän päälle. Ja tämän selitys ei mun teorioilla ole niin yksiselitteinen kuin mitä te voisitte ajatella heti ensi alkuun. Hyökkäjällä 17 eniten kokonaisuuteen vaikuttava tekijä, noin 1,4% siitä. Pakeilla peräti 6. eniten kokonaisuuteen vaikuttava tekijä, noin 5,8% siitä. Paras laukausten blokkaaminen on 93 ja se on Shea Weberillä. Heikoimmat lukemalla 70 on yhteensä 5 eri pelaajalla. Laukausten blokkaaminen ilmaisee tekoälyn ohjaaman pelaajan kykyä sijoittua laukaisulinjan eteen. Eli laukausten blokkaamisessakin on mun teoreiden mukaan kyse myös tekoälyn suhteessa siihen, että mitä tekoäly osaa tehdä. Eli tämä poikkeaa puolustustietoisuudesta siten, että kun on siinä normaali puolustustaktiikassa, pelaajat on ryhmittäytynyt, miten onkin ryhmittäytynyt siellä, niin se poikkeaa siten, että pelaaja tunnistaa ensin mahdollisen laukaisupaikan ja sen todennäköisyyden seurauksena, että mikä se laukausten blokkaamisen arvo on sillä pelaajalla, niin päättää irtautua hetkeksi normaalista sijoittumisestaan ja yrittää blokata laukausta. Huonon laukausten blokkaamisen omaavat pelaajat ei tätä usein tee, mutta usein heillä on myös huonot puolustustietoisuudet, koska ne on vähän suhteessa toisille, mutta ei niin kovassa korrelaatiossa kuin jotkut muutkin statsit on täällä, mutta niin sen takia, kun niillä on ne huonot puolustustiedosuudetkin siihen päälle,
niin sitä kautta merkkauskin, joka antaa edellytyksen organisoituun laukauksen blokkausyritykseen, on jo valmiiksi vähän niin ja näin, jonka takia laukausten blokkaaminen on ikään kuin vaan puolustustietoisuuden jatke. Toki myös sille on manuaalinen merkityksensä. Elikkä ihmisen hallitseman pelaajan laukausblokkaamishalukkuus koskee manuaalista laukausblokkaamista. Ja sehän näkyy sillä, että semmoiset pelaajat, joilla on heikot laukausten blokkaamiset, niin ne vaan niinku levittelee käsiään siinä ja ei ees mene maihin, kun ne yrittää blokata laukausta. Niin. Ja sit ne, joilla on hyvät laukausten blokkaamiset, niin ne heittäytyy sinne samantien sinne maihin ja ne pysyy siellä ihan kiitettävästi, mutta silleen, että se, kuinka kauan ne pysyy siellä maassa, se ei, sille ei ole kauheasti väliä. Mutta se tosin näkyy myös siinä, että myös väsyneenä laukausten blokkaamisarvo jotenkin laskee, että väsyneenä pelaajat ollessaan, niin ne ei mene maihin yhtä innokkaasti kuin silloin, kun niiden energiatasot on täysillä, vaan semmoista, joilla on hyvätkin laukausblokkaamiset, 85 plus esim., niin nekin vaan alkaa levittelee käsiä siellä ja yrittää blokata sitä ilman, että menee edes maihin. Viimeisenä siis, joka on myös yksi viimeisimmistä statseista, mitä on uusina NRIin tullut, eli NHL-11, on mailapuolustus. Siis no, näkyväksi statsiksi. Varmaan sitäkin ennen mailapuolustus oli piilostatsina olemassa. Varmaan ehkäpä jossain vanhoissa NRIissä, enpä se tiedäkään, koska se oli ollut NHL-2004 näkyvänä, mutta sitten se jotenkin otettiin pois sieltä. Mailapuolustus vaikuttaa hyökkäin kokonaisuuteen kolmanneksi eniten 7,1% siitä ja pakeilla toiseksi eniten 9% siitä. Eli mailapuolustuskin jälleen merkkaa tosi paljon. Parhaat mailapuolustukset on 9.3. Ryan Suterilla, Shea Weberilla, Jonathan Tavesillä ja Sidney Crosbylla. Ja heikoimmat lukemassa 80, Marian Gaborikilla, Alexander Seminillä, Mihail Grigorenkolla ja Teuvo Teräväisellä. Jotenka näin ylpeästi viimeisenä, mailapuolustus merkitsee pelaajan kiekonriistotehokkuutta. Eli mittaa pelaajan poken ja mailan noston tehokkuutta. Lisäksi kyky riistää kiekko laitakahinasta. Mailapuolustuksen arvon ja ihmisen ohjaaman pelaajan todennäköisyys ottaa jäähypokesta tai mailan nostosta, niin ne on kääntäen verrannollisessa suhteessa. Eli toisin sanoen, sitä vähemmän jäähyjä näistä tilanteista, mitä parempi mailapuolustus. Ja näin. 25 yksityiskohtaista kenttäpelaajan ominaisuutta, jotka näkyvät NHL-16 pelissä, valikoista, on mun näkemyksen mukaan selitetty. Jos teillä heräsi jotain ajatuksia tästä, jakakea ne. Ja muussa tapauksessa, joka tapauksessa, luulisin näin, niin tiedätte nyt vähän enemmän jälleen tästä pelin mekaniikoista. Joten virallinen osuus voisi niin sanotusti päättää tähän. Ja olikohan mulla jotain loppuhöpineitä tässä tämän videon taustoista. Elikkä todennäköisesti te varmaan huomasitte, että mä luen jostain skriptistä näitä selityksiä. Se johtuu siitä, että mä oon todellakin kirjoittanut nää jossain vaiheessa ylös. Mä kirjoitin nää erässä tilanteessa, missä piti virallisessa sävyssä selittää niitä semmoselle, joka tarvitsi vähän lisätietoja näistä asioista, ja sanoikin sitten siitä, kun nää olin kirjoittanut hälle heille siellä, niin oli sitä mieltä, että ne oli sitten todella paljon nyt avartanut käsitystä, että mitä ne oikein meinaa ja näin ollen. Ja siitä on itse asiassa jo pari kuukautta aikaa siitä, kun mä ne tein, ja sitten sen jälkeen mä mietin, että perhana, että ne oli selitykset kyllä niin hyviä, että vois kyllä käyttää tätä jossain videossakin jo muuten, mutta mä tiesin, että tää on aika iso projekti loppujen lopuksi, kyllä tää tulisi viemään vähän minuutteja taas, niin nytkin tässä työstänyt tätä aika pitkään, ja noitten uusintaklippien kasaamiseenkin meni aikaa, ja mä mietin aluksi, että millä tän videon niinku edes täyttäis. Menisinkö mä jonnekin harjoitteluun niinku livenä pyörimään ja ottaa sieltä semmosen heikosti editoidun palan ja näin ollen, mutta meni nyt taas vähän niinku vaikeimman kautta. Mikäs tässä? Enemmän tää vähän erikoisvideo. Tämmöstä tuskin tulee, koska mä nyt on jo selittänyt nää kerran, niin ei tämmöstä tarvii uudestaan tehdä. Maalivahtien osalta siis, niin niistä en ole läheskään yhtä asiantunteva, jotenka ajatukset semmoisen vastaavan maalivahtien kanssa tekemisestä, niin sen nyt voi kyllä haudata ja kuovata jo saman tien. Mutta ei mulla siitä sen enempää, että tää oli tämmönen tällä kertaa. Tiedä sitä, mitä jatkossa tulee. Jotain erikoisihmeellisyyksiä. Jotenka näkemiin tältä erää ja toivottavasti opitte jotain taas. Siksi mä tän tein. Siitä, moi moi.